Se on Jatketaan tätä Ami Tähtiä lapsi-kirjaa. Öö, katso ensimmäinen osa, jos et ole katsonut, niin pääset kärrylle. Jatketaan kohdasta kaksi petelentää. Haluaisitko asua meillä? Ei sotketa aikuisia ystävyytemme, hän sanoi tuumivasti. Mutta minun on mentävä. Isoäitisi nukkuu rauhallisesti eikä huomaa poissaolosi, jos hetken juttelemme. Olin jälleen hämmästynyt, mitä hän saattoi tietää isoäidistäni, sitten muistin, että hän oli avaruusolento. Pystytkö näkemään hänet? Aluksesta näin, kuinka hän oli juuri vaipumassa uneen, hän vastasi. Sitten hän huudahti. Lähdetään rantaan kävelemään. Hän loikkasi ylös, juoksi korkean kallion reunalla ja hyppäsi alas. Hän laskeutui hitaasti hiekalle liidelleen kuin lokki. Kiipesin varovasti alas kalliolta niin hyvin kuin taisin. Arvelin, että oli turhaa hämmästellä mitään, mihin tuo tähtienpoika kykeni. Miten pystyt tuohon? kysyin silti. Pitää tuntea itsensä linnuksi, hän vastasi alkoi juosta vesirajassa nauraen villisti. Olisin halunnut tehdä samoin, mutta en osannut. Osathan. Hän oli taas virittäytynyt ajatuksiini. Hän tuli vierelleni ja yritti rohkaista minua. Juostaan, pyrähdellään kuin linnut. Hän otti minua kädestä ja tunsi valtavan voiman virtavan lävitseni. Aloimme juosta pitkin rantaa. Nyt hypätään. Hän hyppäsi hyvin korkealla ja veti minu, minuakin ylemmäksi. Tuntui kuin hän olisi kyennyt roikkumaan ilmassa muutaman sekunnin. Jatkoimme juoksemista ja joka loikalla nousimme korkeammalla ilmaan. Hei, me lennämme kuin linnut, hän muusi. Vähitellen muutuin kevyeksi kuin höyhen ja uskoin itsekin osaavani lentää. Nyt ylös, lentoon! Aloimme todellakin pysyä ilmassa useita sekunteja. Laskeudumme pehmeästi ja jatkoimme juoksua noustaksemme taas ilmaan. Joka kerta oli edellistä onnistuneempi ja se hämästytti minua. Älä suotta ihmettele, nyt osaat lentää. Se oli kerta kerralta helpompaa juoksimme ja loikimella rannalla kuin hilastetussa filmissä. Yö taivaan tähtien ja kuun loisteessa. Olimme kuin toisessa maailmassa, toisessa olotilassa. Täytyy rakastaa lentämistä, hän rohkaisi minua. Hieman myöhemmin hän päästi irti kädestäni. Kyllä sinä osaat. Juostessaan rinnallani hän katsoi minua luottamusta säteillen. Nyt. Me nousemme hitaasti pysyä, pysymme ylhäällä ja laskeudumme liukuen kädet levällään. Lennät hienosti, hän rohkaisi minua. En tiedä kuinka kauan leikimme siinä yönä. Minusta se oli kuin unta. Jos tunsin väsymystä, heittäydyn välillä hiekalle puuskuttaen onnellisena. Se oli ihmeellinen ja unohtamaton kokemus. En sanonut sitä ääneen, mutta mielessäni, oli kiitollinen, mielessäni olin kiitollinen oudolle uudelle ystävälleni siitä, että hän oli opettanut minulle asioita, joita olin ennen pitänyt mahdottomina. Silloin en vielä tiennyt, mitä yllätyksiä yö toisi tullessaan. Kylän valot loistivat Lahden toisella puolella. Ystäväni katseli ihastuneena valojen heijastuksia ja liikettä tumman veden pinnalla. Hän makasi tyytyväisenä hiekalla ja katseli kuuta. Eikö ole ihmeellistä, että se ei putoa, hän tuumaili, Tämä teidän planeettanne on niin kaunis. En ollut enää ajatellut sen kauneutta, mutta kun hän puhui siitä, aloin itsekin nähdä sen kauneuden. Kaikki tähdet, meri, ranta ja niin kaunis kuu taivaalla, eikä se edes pudonnut. Eikö sinun planeettasi ole kaunis? kysyin. Hän huokasi syvään ja siirsi katsensa taivaan kannella meistä oikealle. Sekin on hyvin kaunis, mutta me kaikki tiedämme sen ja pidämme planeetastamme huolta, Muistin hän vihjainen, että me maan asukkaat emme ole kovin hyviä. Nyt ymmärsin yhden syyn hänen väitteeseensä. Me emme pidä huolta planetastamme. Mikä sinun nimesi on? Minun kysymykseni huvitti häntä. En voi sanoa sitä. Miksi? Onko se salaisuus? Mikä ei ole salaista, mutta teidän kielessänne ei ole sellaisia äänteitä. Mitä äänteitä? Niitä, joista nimeni koostuu. Olin hämmästynyt, sillä mielestäni hän puhui kieltämme hyvin, joskin vieraalla korostuksella. Missä opit puhumaan kieltämme? En pystyisi puhumaan enkä ymmärtämään sitä ilman tätä. Hän vastasi otti vyöstää pienen kojeen. Tämä pieni laite tutkii aivoisi valon operalle ja välittää minulle se, mitä haluat sanoa, niin että ymmärrän sen. Ja kun minä haluan sanoa jotakin, se panee huuleni ja kielen liikkumaan melkein samalla tavalla kuin te teette puhuessanne. Hän pani tulkin pois ja jäi tuijottamaan merelle istuen hiekalla kädet polvien ympäri kierrottuna. Millä nimellä voin kutsua sinua? kysyin. Voit sanoa minua amikoksi. Se tarkoittaa ystävää, sillä minä olen ystävä. Olen kaikkien ystävä. Kutsun sinua amiksi. Se on lyhempi ja kuulostaa nimeltä. Hän piti uudesta lempinimestään. Kuulostaa erinomaiselta. Minä kutsun sinua peteksi. Me kättelimme ja minusta tuntui, että sinä toimme uuden ja tärkeän ystävyyden. Olin varma siitä. Mikä sinun kotiplanattasi nimi on? Hmm, sitäkään ei voi sanoa. Teillä ei ole vastaavia äänteitä, mutta se sijaitsee tuolla päin. Ja hymyilehän osoitti yhtä tähteä. Kun Amit katseli taivaalle, minä aloin muistella kaikkia televisiossa näkemieni elokuvia ulkovaruudesta tulevista valloit... Kaikista elokuvia ulkovaruudesta tulevista Ulkavaruudesta tulevista valloittajista. Milloin valloitattamme maan? Kysymykseni sai hänet nauramaan. Miksi kuvittelet, että aiomme valloittaa maan? En tiedä. Kaikissa elokuvissa alarusalamat valloittavat maan. Hän oli kauan hiljaa ja yritin, yritin puolustella itseäni. Katsois televisiossa. Televisio. Haluatko nähdä esityksen maan valloituksesta? Hän sanoi. Sitten hän otti toisen kojan, painoi nappulaa ja koeseen ilmestyi kuvaruutu. Se oli pieni väritelevisio, jossa kanavat vaihtuvat nopeasti. Kotikaupungissa ne näkyi vain kaksi kanavaa, mutta tuo pieni laite poimi lukuisia asemia, elokuvia, soohjelmia, uutislähetyksiä, mainoksia, eri kielillä ja eri rotuisten ihmisten esittämänä. Valoituselokuvat ovat typeriä, Ami sanoi. Montako kanavaa näet tuolla laitteella? Kaikki ne, jotka lähettävät tällä hetkellä ohjelmaa eri puolilla maapalloa, Tämä ottaa vastaan kaikki omien satelliittiamme välittämät signaalit ja muuntaa Katso, tässä on australainen ohjelma. Ruutuun ilmestyi olentoja, joilla oli mustekalan pää ja ulkonevat verestävät silmät. Niistä lähti vihreitä säteitä kohti kauhistunutta ihmisjoukkoa. Tuollaista raakalaisuutta. Eikö se sinustakin vaikuta naurettavalta, Pete? Kuinka niin? Koska tuollaisia hirviötä on olemassa vain tällaisia elokuvia tekevän ihmisten hirveässä mielikuvituksessa. En oikein uskonut häntä. Olin vuosien varrella nähnyt esitettävän aivan liian paljon elokuvia kaikenlaista pahoista ja pelottavista varosolenoista, eikä hän voinut pyyhkäistä niitä pois mielestäni hetkessä. Mutta muuallakin täytyy olla liskoja, krokotiileja ja mustekaloja, koska niitä on maapallolla. On tietenkin, mutta ei niillä ole laseraseita. Mutta jossain on varmasti älykkäiden ja pahoin olentojen asuttamia maailmoja. Älykäs ja paha, Ami huudahti. Se on kuin sanoisi hyvä ja paha. En ymmärtänyt häntä. Entäpä kaikki ne hullut tiedemiehet, jotka, jotka keksivät aseita tuhotakseen koko maailman? Ne, joita vastaan teräsmies ja Batman ja kaikki muut supersankarit aina taistelevat. Ami virittäytyi ajatuksiin ja selitti kärsivällisesti. He eivät ole älykkäitä, vaan hulluja. Mutta on siis mahdollista, että joissakin on hullujen tiedemiesten maailma ja he voisivat tuhota meidät. Siihen pystyvät vain ne hullut tiedemiehet, jotka asuvat maassa. Miksi? Koska hullut tuhoavat ensimmäiseksi itsensä, he eivät voi saavuttaa sellaista teknistä tasoa, joka tekisi mahdolliseksi matkustamisen muille planeetoille valoittamaan niitä. On helpompaa rakentaa pommeja kuin planeettojen väliseen matkustamiseen sopivia aluksia. Jos kulttuuri ei sisällä hyvyyttä, mutta onnistuu kuitenkin saavuttamaan korkean tieteellisen kehitystason, se ennen pitkää käyttää tuhovoimansa itseään vastaan. Silti ulkovaruuteen matkustaminen olisi vielä ollut kaukana sen teknisen taitojen ulottumattomissa. Mutta jollakin planeetalla he saattaisit vahingossa selvitä. Vahingossa. Minun kielessäni ei ole sellaista sanaa. Mitä se tarkoittaa? Esitin useita esimerkkejä ja ymmärttyään sanan merkityksen se huvitti Amia. Hän selitti, että kaikki on suhteessa kaikkeen, mutta me emme ymmärrä tai halua ymmärtää sitä lakia, joka sitoo kaiken yhteen. Ajattelen vain kaikkia niitä miljoonia maailmaa, joita, joista puhut. Joissakin niistä jotkut pahat olennot saattavat pelastua itsetuholta pohdin yhä valituksen mahdollisuutta. Ami yritti selittää minulle tätä vaikea asiaa. Jos miljoonan ihmisen pitäisi tarttua tulikumaan rautatankoon paljain käsin, kuinka moni säästyisi polttamasta itseään? Ei kukaan. Kaikkien kädet palaisevat, vastasin. Samoin joutuvat kaikki pahat itse tuhon uhreiksi. elleivät voita pahuttaa. Kukaan ei voi välttää tätä lakia. Mitä lakia? Maailman tuhon oma, kun sen tieteellinen kehitystaso nousee korkeammalle kuin sen rakkauden taso. Siinä on matemaattinen suhde. Rakkauden taso. Ymmärsin hyvin, mitä, mitä jonkin planeetan tieteellinen kehitystaso tarkoittaa, mutta en, en käsittänyt tätä rakkauden tasoa. Joidenkin ihmisten on vaikea ymmärtää kaikkien yksinkertaisempia asioita. Rakkaus on voima, värähtely, energia, jonka vaikutuksia voidaan mitata erilaisilla välineillä. Jos maailman rakkauden taso on alhainen, sen asukkaat ovat onnettomia ja heidän keskuudessaan valitsee viha, väkivalta, hajanut sota ja vaarisen korkea tuhovoima. Ymmärrätkö, mitä tarkoitan, pete? Yleisesti ottaen en. Mitä yrität sanoa? Kerron sinulle vielä paljon asioita, mutta eipäs kiirehitä. En vieläkään ollut oikein selvillä näistä valloittaja mustekaloista. Muistin elokuvan liskomaisista avaruusolennoista, jotka pitivät vallassaan useita planeettoja tiikon kurjan järjestyksen avulla. Kerron epäilykseni Amille. Hän sanoi, ilman rakkautta ei voi olla mitään pysyvää järjestystä, sillä silloin pitää pakottaa ja käskeä. Lopulta syntyy kapina, hajanus ja tuho. On olemassa vain yksi universaali järjestyksen muoto, joka voi taata eloniäni. Siihen päästään luonnollisesti, kun kulttuuri kohaa lähemmäksi rakkautta, kun se kehittyy. Sellaiset maailmat, jotka saavuttavat rakkauden, ovat kehittyneitä eivätkä he uhkaa ketään. Maailmankaukeudessa ei ole muuta vaihtoehtoa, meitä korkeampi äly on sen luonut. Hirviöt, joita näemme, ovat sisällämme. Luopumalla niistä löydämme maailmankaikkeinen ihmeen. Pahat eivät, eivät, ole älykkäitä, eivätkä hyviä. Entäpä elokuvien kauniit ja katalat naiset? He eivät ole todella kauniita, jos he ovat pahoja. Todellinen äly, hyvyys ja rakkaus kulkuvat käsikädessä. He ovat kaikki saman rakkauteen johtavan kehityksen tulosta. Väitetkö, että maailmankaikkeudessa ei ole pahoja ihmisiä muualla kuin maassa? Onhan näitä muuallakin. On maailma, jossa et pysyisi hengissä puolta tuntia kauempaa. Täällä täällä maassakin oli sellaisia miljoona, miljoona vuotta sitten. On maailmoja, joiden ihmiset ovat täydellisiä hirviöitä. Juuri niin, huusin voiton riemuisena. Itse, itsekin siis myönnät sen. Olihan oikeassa. Tarkoitin juuri näitä hirviöitä. Älä ole huolissasi. Niiden hirviöiden kehitystaso on tämän maailman alapuolella, ei yläpuolella. Heidän mielensä ei kykene ymmärtämään edes pyörää, joten he eivät ole uhkana heille, teille. Olin huojentunut. Kaikesta huolimatta me maansuukat, emme siis olekaan universumin pahimpia olentoja. Ette, mutta olette tämän galaksin typerimmät olennot. Nauroimme molemmat. Siinä oli luku kaksi ja seuraavaksi jatketaan luvussa kolme. Luvun kolme nimi on Älä ole huolissasi. Ja tota, kun kuuntelet tätä tarinaa, kuuntelet, niin on sitten mukava juoda vaikka tämmöistä rentoyöteetä, teetä, mikä sisältää kamomillaa, sitruunamelissaa, kreikkalasta, vuoriteetä ja laventelia. Tämä nimittäin auttaa sitten unempää, Saa paremmin unta, kun maistelee tuota jos tykkää taas sitten vähän toffeemauksesta tai makemista, niin on myös tämmöistä Jirva Roibos saatavilla videon alon linkit sinne äsken kauppaan. Ja jos haluatte, että tarina jatkuu, haluatte, halutte jatkaa osasta kolme, niin tilatkaa kanava, niin tota näette sitten jatko-osat. Ja tota, saa tietysti tykätä ja jakaa video. Nähdään taas. Morjes. Tässä on jotain videoita, mitä YouTube suosittelee teille. Voitte käydä siikaamaan, jos kiinnostaa. Metsi lähtee saakkaan.